vahtoputki irti. Täältä kurvos. Menee paremmin nyt. Ei nosta. Ei nostakaan, joo. Eli, onko keulakin liian jäykkä? Mutta kun keulas ei oo, kato tuolta niin... Kovempaa kurvi. Niin, että kato nyt, että mikä asti se on nostanut. Joo. Ja kiristetään niitä ulosjostorajoittajia. Se tulee niinku vängälle silloin. Joo. Silloin kato, kun se nostaa sen sisäkurvin pyörän ylös, niin sen pitäisi parantaa sen ulkokurvin pitoa. Niin pitäis. Ja sen pitäis nimenomaan, tästä pitäis nousta. Joo, se pitäisi mennä, olla irti. Joo. Se toimii nyt paremmin siellä. Tuolla melkein merkillä.